Ilkka Kastepohja, Sansan Aasian aluepäällikkö. Mongoliasta kiinnostaisi kyllä kovasti kuulla, että minkälaista työtä Sansa yhteistyökumppaneiden tekee siellä? Ja Mongolia on semmoinen 3,5 miljoonan asukkaan maa, joka on vähän samalla tavalla kuin me suomalaiset ollaan Euroopan pussin pohjoisessa. Ja mongolialaiset taas sitten on samalla tavalla Aasian jollakin tavalla koillisnurkassa. Ja sinne ei oikeastaan tule niin kuin ohi mentyä. Sen täytyy olla aina asiaa. Ja tuo maa on vähän samanlainen kuin meidän lappalaiset. Mongolia on sillä tavalla erikoinen maa, että siellä on enemmän lampaita kuin ihmisiä. Ja vaikka meillä voi olla mielikuva siitä, että Mongolia on vain erämaata ja siellä on jopa kameleita, niin kyllähän se on elänyt aika hurjan historian, 70 vuotta ollut Neuvostoliiton alaisuudessa ja se näkyy myöskin sitten katukuvassa ja ihmisten käyttäytymisestä. Itse kävin Mongoliassa alkuvuodesta ja silloin siellä elettiin aivan samanlaista talvea kuin meillä Suomessa. Yöllä oli 25 astetta pakkasta ja päivällä sitten vaan 20 ja tuuli oli pohjoisen kylmä ja Ulaanbaatarissa maan pääkaupungissa, jossa asuu 1,5 miljoonaa ihmistä, melkeinpä puolet maan asukkaista, niin suojautuvat sitten tätä pakkasta ja myöskin ilmasaasteita vastaan kasvomaskeilla, että siellä aika lailla nopeasti ihmiset kävelivät sitten töihin aamuisin ja illalla mielellään sitten tuli sisälle. Jotakin siinä ihmisten läsnäolosta ja tavasta elää on periytyy sieltä osin suomalaisuudesta, osin vähän niin kuin lappalaisuudesta, tämmöistä paimentolaiselämästä. Sieltä sanotaan, että 20% ihmisistä vieläkin elää paimentolaiselämää ja asuvat näissä juurtissa. Suurin osa ihmistä toki silloin, jos vaan saavat töitä, niin siirtyvät kaupunkeihin paremman tai leveämmän leivän perässä. Mutta osa sitten haluaa myöskin ihan elää sitä paimentolaiselämää ja hoitaa sitten, milloin ne on sitten poroja, milloin ne on lampaita, milloin ne on lehmiä, milloin ne on kameleita. Mongolihan vapautui Neuvostoliiton ohjauksesta 1990-luvun alusta ja silloin ei tiedetty juuri yhtään kuin mongolialaista kristittyä. Nyt tänä päivänä Mongoliassa on yli 600 seurakuntaa ja lähetystyötä siellä on tehty hyvin ahkerasti satojen eri lähetysjärjestöjen toimesta ja kirkkojen toimesta ja sen seurauksena myöskin kristillisyys on levinnyt näiden 30 vuoden aikana hyvinkin laajasti. Sansan yhteistyökumppani on FBC Mongolia, jolla on maan isoin kristillinen radioasema nimeltään Wind FM. Ja tämä radioasema on toiminut yli 25 vuotta hyvin nopeasti tämän maan uudelleen itsenäistymisen jälkeen. Itse asiassa maan viranomaiset antoivatkin heille aikoinaan ihan muutaman kuukauden, joka se 3 kuukauden aikavälin, sanoivat, että joo, saatte radiotaajuuden ja voitte aloittaa radio-ohjelmien radioimisen, jos te aloitatte 3 kuukaudessa. Ja silloiset vastuussa olevat henkilöt saivat tämän aikaiseksi ja siitä on alkanut sellainen mittava radiotyö, jota jatkuu ei ainoastaan maan pääkaupungissa Ulaanbaatarissa, vaan myöskin 16 eri paikkakunnalla tai kaupungissa eri puolilla Mongolia, että käytännössä katsoen lähestulkoon jokaisella mongolialaisella on, jos he asuvat pienessä jossakin kaupungissa, niin heillä on mahdollisuus kuunnella radioa. Ja radio varsinkin tuolla maaseudun pienissä kylissä, missä taas nettiyhteydet ja muut elämän houkutukset eivät ole niin aktiivisia, niin ihmiset mielellään myöskin kuuntelee radioa. Mutta tämä Wind FM on hyvin erilainen radio kuin monet kuvittelevat kristillisen radion olevan. Se on niin sanottu perheradiokonseptilla toimiva radio, joka tarkoittaa sitä, että perhearvoja korostetaan, jotka nämä perhearvot nousevat Raamatusta ja kristillisestä viitekehyksestä, mutta ne haluaa olla myöskin osa yhteiskuntaa. Ja sen takia myöskin ohjelmistossa otetaan huomioon hyvin käytännölliset asiat. Sansalla on 2 erilaista ohjelmaa. Toinen on naisten ohjelma ja toinen on nuorille suunnattu erikoisohjelma. Näissä ohjelmissa on lääkärit ja sekä psykologi
keskustelemassa kuuntelijoiden kanssa heidän esittämistään kysymyksistä tai heillä on teemoja, mistä käydään läpi avioliittoon, perheeseen, kasvattamiseen liittyviä kipuja ja siihen, että miten niissä solmusta päästäisiin eteenpäin. Tai sitten yhtä lailla näiden nuorten aikuistumiseen liittyvien kysymyksiin, miten siellä pitäisi suhtautua. Kaiken tämän näiden vuosikymmenen aikana radio on myöskin Mongolian valtion puolelta tai Mongolian journalistiliiton puolelta tunnustettu. Nytkin viime vuonna ennen joulua Sansan tukemat naisten ja nuorten ohjelmien tiimi sai paikallisessa, ei Emmy-gaalassa, mutta vastaavasta tämmöisen journalistiliiton vuotuisessa palkintoseremoniassa. Tämä ohjelmasarja palkittiin parhaana käsikirjoituksena. Eli siinä mielessä yhteiskunta on näiden vuosien aikana myöskin nähnyt sen, että tämä radio pyrkii auttamaan ihmisiä heidän arjen kysymyksissään ja sen myötä myöskin, että Wind FM on yksi Mongolian kuunnelluimmista radiokanavista.